Oikein hyvää päivää kaikki ihmiset. Mä olen matkalla Taipalsaarelle työhuoneelle. Tänään ei ole kyllä tarkoitus mitään työhön viittaa, vaan siellä tehdä. SAK-laiset liitot tulivat teknologiateollisuuden puheenjohtajan suulla ulos palkka toiveissaan, tai sanotaan paremminkin palkkavaatimuksissaan. Se, että mä otan tämmöisenkin asian täällä mun klipeillä esille, niin johtuu siitä yksinkertaisen kivasta syystä, että mä noin 6 kuukautta sitten ajattelin, että tulee tämmönen 2x5% malli. No se ei tullut ihan siinä muodossa, mutta 10% on vaatimus. Ja teknologiateollisuus tässä on otettu kärjeksi, koska kysymys on tästä vientivetoisesta palkkamallista, jossa muun muassa valtakunnan sovittelijan oikeuksia lähdettiin rajoittamaan. Työntekijäpuolella on ainoa mahdollisuus panna nämä vaatimukset niin korkealle, ja juuri nimenomaan tässä teknologia vientiteollisuuden osalta, että sitten saadaan muillekin kohtuullisia palkankorotuksia. Mutta tähän asiaan mä periaatteessa tämän ymmärrän, tai sekin on väärin sanottu, mä toisaalta ymmärrän ja toisaalta en ymmärrä. Mietin tuossa äsken hetken, että kumman mä ottaisin ensin esille, että minkä takia mä en ymmärrä, ja mun piti ensin ottaa, että mä ymmärrän, mutta nyt kuitenkin lähdetään kerimään tätä mun mielipidettä siltä kannalta, että mä en ymmärrä. Että miksi mä en tätä ymmärrä? Anteeksi toi pimputus, nämä nykyaikaiset autot EU-vaatimuksesta pimputtaa, sen saisi pois tuolta, jos ajaa kilometrinkin yli nopeutta. Se kuuluu tähän klipille. No joo, mä en ymmärrä tätä siltä kannalta, että nyt ainakin toistaiseksi on kerrottu SAK-laisten liittojen osalta, että tässä on aika lailla tämmöinen kategorinen palkankorotusvaatimus, ensimmäisenä vuonna 6% ja toisena 4%. Se tekee siis yhteensä 10%. Ja muun muassa ilmeisesti nyt monilta SAK-laisilta liitoilta teknologiateollisuus etunenässä nämä sopimukset on umpeutumassa marraskuun loppuun mennessä, eli neuvottelut normaalisti olisi jo pitänyt olla käynnissä. Varmasti siellä kulissien takana jotain on ollutkin, mutta nyt ne varsinaisesti sitten alkavat. Tämä on vähän poikkeuksellista, että näitä esitellään näin, kun kuitenkin meillä on nyt tällainen liittokohtainen neuvottelumalli. Mähän olen tässä takinkääntäjä. Mä olen alkanut viime vuosina luottamaan suomalaiseen työntekijään siten, että periaatteessa mä olisin aika pitkälle valmis hyväksymään työpaikkakohtaiset neuvottelut tietyn perälaudan kanssa. Ja ymmärtäisin, että kyse on aika pitkälle työvoimakysynnästä ja tarjonnasta. Silloin kun on kysyntää enemmän kuin tarjontaa, niin palkat nousevat ja sitten päinvastoin. Ja nythän meillä on sellainen tilanne, että esimerkiksi akateeminen työttömyys on räjähtänyt käsiin, insinöörien ja muiden työttömyys. Siitähän oli eilen lehdessä juuri juttua paljon. Tämä on hurja juttu. Meillähän on aika tällainen erikoinen, paradoksaalinenkin tilanne, että meillä on paljon työvoimalle kysyntää, tosin avoimia työpaikkoja on nyt vähemmän kuitenkin kuin tässä uumoiltiin avoina. Ja samanaikaisesti meillä on työttömyys ja lomautukset
kasvamassa, eli työvoiman kysyntä on hiipunut. Tämä on jännä juttu ja tämä tietysti vaikuttaa tähän työvoimakenttään, työvoimamarkkinakenttään voimakkaasti. Se, minkä takia mä en ymmärrä tätä, että näin tultiin kategorisesti esiin, on se, että on päivän selvää, että kaikilla aloilla ei ole palkan maksuvaraa. Siitä tarkemmin sitten, kun puhun siitä, että minkä takia mä ymmärrän tätä. Ja toinen asia, mikä tässä on, minkä takia mä en niin kuin ymmärrä tätä, niin että tässä nyt on vähän niin kuin puhuttu koko SAK:n suulla. Siellä on kuitenkin SAK-laisessa jäsenistössä paljon sellaisia ihmisiä, joiden erityisesti pienissä ja keskisuurissa yrityksissä, niin siellä ei yksinkertaisesti ole minkäänlaista pelivaraa palkoissa tällä hetkellä. Eli jossain määrin näen tämän hieman provosoivana ulostulona, kun se tehtiin näin, mutta se johtuu juuri siitä, että ammattiyhdistysliikettä on nykyisen hallituksen toimesta aika lailla viime aikoina kyykytetty. Ja näyttää se kyykyttäminen jatkuvan. Että kyllä tässä tietynlainen vastareaktiokin on näkyvissä ja sitähän kyllä lupailtiin, että katsotaan sitten. Meillähän esimerkiksi poliittiset lakot nyt kiellettiin sitten käytännössä ja näin poispäin, mutta palkka-asioiden vuodestahan voi sitten lakkoilla. No minkä takia mä ymmärrän tätä? Mä ymmärrän tämmöistä 10% kahdelle vuodelle palkankorotusvaatimusta siksi, että suurteollisuudella, pankkisektorilla, IT-sektorilla esimerkiksi on tehty erittäin hyvää tulosta. Ja kun katsotaan palkansaajia, pienipalkkaisia ihmisiä, niin kaupan keskusliikkeet, S-ryhmä, K-ryhmä, ne on tehnyt tavattoman hyvää tulosta viime aikoina. Ja aivan ylivoimasta on tehnyt pankkisektori, josta tosi väki on vähenemässä nopeasti, se ei enää työllistä niin paljon, mutta kuitenkin. Sitten meillä on monia muitakin aloja, missä on pystytty esimerkiksi tämä inflaatio siirtämään koko lailla sinne hintoihin. On energia-ala, energiansiirto esimerkkinä. Siis tässä on nähtävä se, että siellä työnantajaliittojen jäsenyritysten puolella on pystytty jossain määrin aina siirtämään ja on ollut pakkokin siirtää niitä esimerkiksi inflaatio ja palkkakustannuksia sinne tuotteiden hintoihin, jotka sitten vaikeuttavat ihmisten elämää. Meillähän on nyt käynyt sillä lailla, että palkkojen tämmöinen reaalinen ostovoima, se on vähentynyt aivan huomattavasti. Se näkyy esimerkiksi asumiskustannusten nousun yhteydessä, mutta se näkyy ihan tuolla kaupan hintojenkin tasolla. Ja tässä on nyt nähtävissä ammattiyhdistyksellä sellainen huoli, että tätä pitäisi jollain lailla pystyä kuromaan umpeen. Eihän nämä nyt ole merkittäviä, jos rahaksi muutetaan ja tässä SAK-vaatimuksissa on annettu ihan numeerisetkin rajat, jotain 150-100 euroa vähintään ja tämmöisiä lukuja. Ne ei tunnu siis niin valtavan isoilta. Eli kyllä tämä 5% per vuosi tai 6+4, se tuntuu periaatteessa ihan reaaliselta, eikä se nyt kiihdyttäisi inflaatiota, koska me ollaan siis euromaa ja me ollaan euron koroissa, euron inflaatiossa mukana. Ei se ole mikään, niin kuin Suomi ei ole, niin kuin Björn Wahlroos on sanonut, että ei Suomi ole mikään saareke tämän euron kanssa. Niin se tuskin mitenkään inflaatiota juurikaan lisäisi täällä. Ja mitä tulee sitten työntekijöihin?
tuottavuuteen ja työn tuottavuuden kehitykseen, niin Suomihan on aika hyvässä. Se on siellä ensimmäisessä kolmanneksessa euromaissa työn tuottavuuden suhteen. Isoja epävarmuustekijöitähän tässä on meidän suuren kauppakumppani mahdollisesti asettamat tullit tietyille aloille, eli Yhdysvallat. Sitten tässä on Saksan koko lailla sekasortoinen poliittinen tilanne tällä hetkellä. Et kyllähän meillä tässä on vaikeuksiakin, mutta silti mä ymmärrän tätä vaatimusta. Mitäs mä sanoisin näistä kahdesta mun kannasta, eli ymmärrän, en ymmärrä jotain yhteenvetoa, niin tämä oli nähtävissä. Tämä on selkeästi tietynlainen vastaveto hallituksen toimille, jotka sai suoraan ohjeensa Elinkeinoelämän keskusliitolta esimerkiksi hallitusohjelmaa, että miten tätä työelämää ikään kuin uudistetaan. Siellähän ei ole nyt kuitenkaan mennyt kaikki putkeen, ja siinä mielessä tämä vaatimus on aika kova, että nämä Orpon, tai mä sanon Purran, enemmänkin Purran hallituksen toimet, mitä on nyt tähän mennessä tehty, niin ei ne ainakaan hallitusohjelmaankaan kirjattuja tavoitteita ole olleet edistämässä. Eli kun piti työllisyyttä lisätä, se heikkenee huomattavasti. Meillä on monia muitakin asioita, mitkä ei nyt oikein hallituksen toimin ole muodostumassa millään lailla niin kuin kruunuksi tälle hallitukselle. Otetaan nyt sitten vaikka tämä valtionvelan kehitys. Sehän on itse asiassa jopa historiallisen huonoa nyt tämän Purran hallituksen toimin. Eli ei sitä. Nyt puhutaan sitten tietysti, että no joo, katsotaan tulevaisuudessa, että nämä temput vaikuttaa myöhemmin, mutta tuskin niin on käymässä. Ja sitä on turha sanoa tässä yleisessä talouskehityksessä, että tämä on tämä yleiseurooppalainen kehitys näkyy Suomessakin. Sellaiset asiat, joihin me ei pystytä Suomessa vaikuttamaan, mutta minä sanon siihen, että kissan viikset, katsotaan nyt sitten muita euroalueen maita. Kyllä Suomi on siellä ihan niin kuin afrikkalaisen maan tasolla suhteessa. Eli kyllä muilla on mennyt ja menee huomattavasti paremmin. Otetaan nyt ihan meidän naapurimaa Ruotsi, Tanska. Kyllä tämä, niin kuin tämä yleinen korkojen nousu tai lasku tai muu, niin ei ne ole siellä vaikuttanut sillä lailla kielteisesti kuin täällä Suomessa. Et kyllä meillä on tässä meidän talouskehityksessä aika lailla kaiken näköistä kotikutosta. No, 10% on lyöty pöytään ja EK Häkämies jo älähti, että aivan hirveitä summia ja erikoinen ulostulo ja sitä ja tätä. Se nyt oli odotettavissa ja voi ihan maallikkona uskoa, että tästä tulee aika kuuma loppusyksy. Ilmasto lämpenee, mutta niin myös poliittinen ilmasto. Kiitos kun kattelit.